15 kerrosta täällä on. Built in 1967, modernized in 2000, eli 2000 vuonna. Ei. Ylöspäin. Niin, tommonen ovi oli tossa. Kolmonen. Kolmosen sit heti. Vähän oli tuolla ton vuorolla kanssa. Vaihdetaan niissä. Built in 1967, modernized in 2001, eli 2001 vuonna. 11 vuotta sitten modernisoitu. Nopeammin menee näin. Mitään.
Kyllä tää on hiukan ränsistynyt jo kovassa käydessä. Tuossa muuten seisonut, mutta älä paina sitä. Kolmoseen.